Mä en ole lasketellut moneen vuoteen. Ehkä 3 vuoteen, en ole ihan varma, tai 2 ainakaan. Sittenhän mä menin laskettelemaan tuonne isolle syötteelle koulun kanssa. Oli myös mahdollisuus jäädä kouluun, mutta en mä halunnut, koska mä halusin mennä pitkästä aikaa laskettelemaan. Mä lasken laudalla, mutta lasketko sä suksella vai laudalla? Kummat on sun mielestä paremmat? Itse on ainakin sitä mieltä, että lauta on paljon parempi. Tai ja sitten lautamonot on paljon mukavemmatkin jalassa. Mutta kaikki voi olla eri mieltä, että siinä ei ole oikeaa tai väärää vastausta. 8000 tilaajaa menee pian rikki, joten muista tilata mun kanava. Ja oikeasti on niin jotenkin tosi siistiä, että mulla on jo pian 8000 tilaajaa. Koska mä oon tehnyt tätä YouTubea kuitenkin niin monta vuotta. Ja toi luku kuulostaa niin isolta. Ja no, niinhän se myös on aika iso luku. Että silloin kun mä aloitin tää tubeen, niin 100 tilaajaakin kuulosti ihan mahdottomalta. Että mä oon tosi kiitollinen teille kaikille, jotka on päättänyt katsoa mun videoita ja painaa tilaa nappulaa jossain kohti. Ilman teitä mä ehkä ois jo lopettanut. Tai sitten en. Ei voi koskaan tietää. Ja teidän avulla mä oon saanut myös yhden yhteistyön. Jos muistatte sen, niin oikeesti se oli tosi siistiä. Ja toivottavasti tulee jatkossakin tuommoisia mahdollisuuksia. Mutta tässä videossa te pääsette näkemään, että miltä mun päivä tuolla näytti. Ja laskinko mä yksin vai sattuko mulle jotain. Vai selvisinkö mä ihan ilman mitään mustelmia tai naarmoja tai mitään. Joo, mä oon nyt lämmittelemässä täällä. Ja mä äsken laskin 2 kertaa. Ja ei kun 3 kertaa. Ei kun mä en pysy perässä. Ehkä 3 laskin. Mä laskin äsken mun siskon ja sen kaverin kanssa 2 kertaa ja sitten mä laskin opettajien kanssa, koska ei saanut laskea yksin, niin ne meni siihen tuolihissiin, mutta en mä siihen uskalla mennä, koska mä kävin viimeksi 3 vuotta sitten laskemassa, niin ei. Ja niin. Ainakin nyt eka menen näitä pieniä rinteitä. No, mä tärisin. Mulla on Laita takki päälle ja kokeile, että tuleeko yhtään nousee. Se on kylmä se takki, koska mä oon ollut sitä pakkasessa. Täällä on tällaisia hienoja käsin tehtyjä juttuja. Iskelmätähti voiton sekä lailla ja kilpailun voiton.
Mä olin niin liian pakattunut tähän, joten nyt mä sanon vaan jotakin tosi järkevää. Elikkä seuraavaksi mennään laskemaan tätä mikä. Tätä noin. Joo. Ja sitten tätä noin. Toivotaan, ettei kaadu. Moi! Nyt mennään laskemaan tätä mäkeä. Tätä noin. Ja toivotaan, ettei kaadu. Ja että lasku menee hyvin. Joten nyt mennään laskemaan. Lauta vai suksi? Sukset. Sillä on helpompi, vaikka on kaikki kaatunut muutaman kerran. Okei. Onko ollut kivaa tähän mennessä? Joo. Mennäänkö jo laskee? Mennään niinku laskemaan tästä ihan justiin toi mäki alas. Ja yritän kuvata tässä samalla. Tuolla menee mun sisko tuolla eellä, kun mä otin tän puhelimen, niin mä nyt menen tälleen vähän hiljaisempaa, niin näette nää hienot maisemat täällä. Mä äsken kaaduin, vaikka mulla oli sit vauhdit ja loppu. Mun sukset meni silleen ristiin näin. Niin vaikea sit siitä päästä ottaa uudestaan. Joo. Joo, mä en tuohon enää nyt hetken jaksa mennä, että mä nyt ootan tässä mun siskoa ja sen kaveria. On ollut ihan sikakivaa. Siellä se menee varmaan. Toivottavasti. Mennään jonkun ajan päästä syömään. Niin mä nyt ootan, että mun sisko laskee vielä pari kertaa. Mä en siis itse nyt jaksa mennä tuohon, kun minä laittoi ihan poikki. Mutta niin, tuolla se menee. Mä en niinku tiedä, että mitä mä syön. Koska mä katsoin sitä listaa, niin kun ei siinä oikein ollut mitään silleen, mitä mä niin paljon haluan syödä. Mutta niin. Ehkä me mennään yhteen paikkaan, jossa on pizzaa. Ainakin olisi hyvä varmaan, en mä tiedä. Emilia! Mä tiedän kyllä tässä kuvaa. Ei kuva, kun hyvä on hyvää peliä. Se Vaikka laskea vaikka yhden näin lasketa. Joo, hyvä. Vähän sikaa kyllä. Nää ranskalaiset on ihan sairaan hyviä oikeesti. Mä nyt ostan tollasen Omar munkin. Oikeesti ihan superhyvää. Kommentoi alas, mitä videoita sä haluaisit nähdä tulevaisuudessa mun kanavalla. Kiitti myös, kun katsoit tämän videon. Se merkitsee mulle todella paljon. Ja jos haluat, niin voit tilata myös kanavan. Ja joo, heippa!